Tarpeet. Esimerkiksi raha, valta, saavutukset, seksi tai viihde ovat itsessään neutraaleja tai jopa hyviä asioita. Ne antavat eräänlaisia taivaallisia lupauksia hyvästä elämästä ja tämä on syy, miksi niitä tavoitellaan. Tarpeet tekevät meistä kuitenkin haavoittuvia, sillä tarvittaessamme jotain tarvitsemme sitä aina jotain toiselta. Emme voi kokea läheisyyttä, ellei me koe sitä jonkun toisen kanssa. Emme voi kokea arvostusta, jolla me saa sitä muilta ihmisiltä. Jotta tulisimme kuulluksi ja nähdyksi, tarvitsemme jonkun, joka kuulee ja näkee meidät. Tarpeet vievät meitä siis yhteyteen toisten kanssa. Ja näin voi sanoa, että tarpeet ovat eräänlainen rakkauden käyttövoima. Ne eivät meitä yhteen. Tarvitsemaan toinen toistamme. Ja näin ne siis ylläpitävät positiivista riippuvuutta, eli rakkautta meidän ihmisten kesken. Ehkä ei ole väärin sanoa, että juuri tarpeet ajavat meitä taivasten valtakuntaan. Ajassa meitä rakkauden valtakuntaan. Koska tarpeet siis tekevät meistä haavoittuvia, joudumme usein pettymään. Kaikki ihmiset eivät suinkaan ole turvallisia, eivätkä kaikki kykene antamaan meille sitä, mitä me tarvitsemme. Joudumme paitsi pettymään, myös tulemaan kaltoin kohdelluksi, pilkatuksi, jopa hylätyksi. Kun tämä tapahtuu varhain lapsuudessa, syntyy ihminen, jolla ei ole minkäänlaista kokemusta siitä, että toisen lähellä olisi turvallista ja hyvä olla. Kun on riittävän usein haavoittunut, toteaa, että toiset ihmiset ovat vaarallisia. Paras suojautua, paras olla näyttämättä todellisia tarpeita ja ryhtyä vahvaksi. Näin inhimilliset tarpeet jäävät tyydyttämättä. Tyydyttämättömät tarpeet puolestaan synnyttävät pahaa oloa, jonka todellista luonnetta ei ymmärretä. Pahaa oloa pyritään siten lääkitsemään sillä, mikä lupaa hyvää, eli esimerkiksi juuri alkoholilla, arvostuksen hakemisella omiin suorituksiin tai vaikkapa seksillä. Ne ovat juuri sitä, mitä Kristus tarkoittaa kaikella tällä. Kun niitä tavoitellaan, niiden itsensä vuoksi syntyy tilanne, jossa sinänsä oikeaan tautiin annetaan vääriä lääkkeitä. Ihminen ei etsikään taivasten valtakuntaa, vaan hän etsii kaikkea tätä. Ihminen ei kuitenkaan tule tavoitella kaikkea tätä, vaan kaikki tämä annetaan hänelle. Maallisen hyvän tulee olla sivutuote, jonka ihminen saa, kun hän luopuu pitämästä sitä päämääränään. Kun ihmisen arvot ovat kohdillaan, hän etsii ensin taivasten valtakuntaa, eli siis kohdistaa huomionsa siihen selittämättömän totuuteen, jonka aavistaa sisällään. Todellinen vapaus on sitä, että aina on vapaa tekemään sen, mikä on oikein. Monet hyvät asiat, kun niitä tavoitellaan niiden itsensä vuoksi, muuttuvat hirviöiksi, jotka ottavat ihmisen valtaansa ja antavat aivan jotain muuta kuin mitä niiden kautta on tavoiteltu. Valta. Joka etsii valtaa, hän on luovuttava vallan etsimisestä ja otettava vastuu. Vastuun ottaminen on palvelutehtävään astumista. Tapahtuu tämä sitten poliitikkona tai vanhempana, vallan saa luopumalla sen tavoittelusta ja alkamalla tehdä sitä, mikä sisimmässään tietää oikeaksi. Maailmassa riittää epäoikeudenmukaisuuksia, joiden oikomisen tarvitaan valtava määrä työtä. Joka tähän työhön on vakavasti ryhtyy, tulee ennen pitkään yhteisölle niin tärkeäksi, että saa vaikutusvaltaa. Todellinen valta on siis vaikutusvaltaa, kun ihminen on saanut vaikutusvaltaa siksi, että hän on palvellut yhteisöön. Hänen asenteensa valtaan on toinen kuin sellaisen, joka on pyrkinyt valtaa sen itsensä vuoksi. Hän ei tarvitse sitä itselleen eikä omaa asemaansa pönkittämiseen, vaan hänelle se on nyt väline hänen palvelustehtävässään. Sen tähden hän voi vallasta milloin tahansa luopuakin, koska hän ei siihen takerru. Itse asiassa hän haluaa luopua siitä heti, kun se on tehtävien kannalta mahdollista. Siksi todellinen poliitikko on ihminen, joka väliaikaisesti hoitaa yhteisiä asioita, eikä ihminen, jonka päätavoitteena on luoda itselleen poliittinen ura. Seksi. Seksiä voi kokea vain, kun luopuu sen tavoittelemisesta. Seksi asuu miehen ja naisen välisessä keskinäisessä kunnioituksessa, läheisyydessä ja hellyydessä. Läheisyys ja hellyys syntyvät suhteessa, joka on turvallinen. Turvallisuus puolestaan ei ole mahdollista ilman toisen syvällistä kunnioittamista. Se ei ole mahdollista siellä, missä toista pelkästään käytetään omien halujen tyydyttämiseen. Turvallisuus johtaa siihen, että uskaltaa olla haavoittuva ja antaa itsestään. Se on sitä, että luopuu suojamuureistaan ja alkaa ottaa läheisyyden riskejä. Vasta silloin ihminen on kokonaisena mukana seksuaalisessa aktissa, mitä turvallisempi suhde on, sitä syvemmälle se ulottuu. Monet lapsuuden haavat,
voivat tulla kohdatuksi ja hoidetuksi yhdynnässä, joko turva on niin suuri, että sielu paljastetaan toisella melkein pohjaan saakka. Tämä voi tapahtua yhdynnän sanattomassa kommunikaatiossa kehon kielellä. Eihän lapsikaan tarvitse sanoja näyttääkseen, mitä hänessä liikkuu. Rikkaus. Rikkaaksi tulee löytämällä sisäisen rikkautensa. Todellinen menestys on aina sisäistä menestystä. Sisäisen menestys on sitä, että elää omaa elämäänsä, oman itsensä muotoista elämää. Se on sitä, että ulkoinen on asetettu harmonia sisäisen kanssa. Kun ihminen elää syvällisessä yhteydessä itsensä, hän tietää, kuka hän on. Hän tuntee omat tarpeensa, lahjansa ja haaveensa. Niinpä hän elää kuunnellen niitä. Kun niitä kuuntelee vakavasti, tekee valintoja, jotka johtavat sellaiseen elämään, jossa ihmisen lahjat ovat oikeassa käytössä. Hänen perustarpeensa tyydyttyvät ja hän löytää itsensä elämästä sellaista elämää, jossa hän tekee sitä, mitä syvimmiltään tahtoo. Hänen elämänsä on asettunut kohdalleen ja silloin hän myös palvelee muita ihmisiä omaa yhteisöään parhaalla mahdollisella tavalla. Luopumalla ulkoisten rikkauden tavoittelemisesta hän löytää sisäisen rikkauden. Vapaus. Ei voi löytää omaa todellista identiteettiä, ellei ensin kadota itseriittoisuuttaan ja omavoimaisuuttaan. Tällä tavoin itsensä kadottaminen johtaa itsensä löytämiseen. Itsensä löytäminen on rakkausidentiteettinsä löytämistä. Rakkausidentiteetti syntyy rakkaudellisessa riippuvuudessa toisiin. Siinä on todellinen vapaus, sillä todellinen vapaus on sisäistä vapautta. Sisäisen vapautuminen on syntymistä siksi, mikä syvimmiltään on. Todellisen identiteetin saaminen on mahdollista sitten todellisen vapauden, eli elämän, joka ohjautuu syvältä ihmisen sisimmästä, sieltä, missä asuvat totuus ja rakkaus.